Kysymys kuuluu, kuinka paljon sitä lihasmassaa voi saada puolessa vuodessa? Mikä on semmoinen realistinen kilomäärä, mitä voi saavuttaa? Otetaanpa selvää. Oho! Tässä on nyt sitten InBody-mittaus tehty 12.12.2017, eli tämä oli siinä aika antiikin patsaan loppuvaiheessa. Ja tästä vielä, se ohjelma jatkui silloin vielä pari kuukautta tämän jälkeen. Mutta siinä on nyt kuitenkin joulukuussa 2017 tehty InBody-mittaus 770-laitteella. Ja siellä me nähdään, että lihasmassa on ollut meikäläisellä 38,8 kiloa. Siitä sitten mennään tähän kesäkuuhun, eli 18. päivä. Meillä oli täällä salilla taas Easyway mittaamassa, niin mä hyppäsin tähän samaan laitteeseen. Ja siinä me nähdään, että lihasmassa on noussut 2,1 kiloa ja lopullinen määrä on 40,9 kiloa lihasta. Eli siinä voidaan sanoa, että kalorit on toiminut tosi hyvin ja sitten se harjoittelu on myöskin toiminut todella hyvin. Eli 2,1 kiloa noussut lihas puolessa vuodessa, ja mä itse olen todella tyytyväinen tähän saldoon. Ja tietenkin ollaan plussakaloreilla ja rasvan polttoreenit on minimissä, niin totta kai myöskin tämä rasvaprosentti on noussut maltillisesti 4 pykälää. Ja mä olen oikeastaan aika tyytyväinen tohonkin, että tuosta on aika helppo nyt lähteä sitten jatkamaan tätä projektia kiristelyllä seuraavaksi. Tässä puolen vuoden aikana lihasmassaa mä tein 4 pääliikkeellä. Eli koko mun reeni perustui kuningasliikkeiden kuninkaaseen, eli maastavetoon. Ja tää oli semmonen ehkä tärkein liike, kun halutaan lihasmassaa lisätä kehossa. Mave, minä ja sit muut äijät tässä ryhmässä, niin me tehtiin kerran viikossa. Mave oli pääliikkeenä ja sitten siihen perään tehtiin yleensä muutama myöskin apuliike. Kaikki oli kuitenkin vapailla painoilla tehtyjä ja toistomäärät liikkui siinä 5 ja 15 välillä. Sitten heti perään me tehtiin lisää lihasmassaa myöskin penkkipunnerukselle, eli yläkroppaan punnertaviin lihaksiin, työntäviin lihaksiin, ja penkkiä tehtiin myöskin kerran viikossa. Sitten myöskin takakyykky oli ohjelmassa mukana ja sille oli pyhitetty sitten myöskin yksi päivä. Ja sitten takakyykyn kanssa me tehtiin myöskin leuanvetoa lisäpainolla, eli se oli myös siellä sitten mukana. Eli nämä 4 liikettä oli sen ohjelman pääidea, päärunko. Ja näillä 4 liikkeellä mä sitten tein ton 2,1 kiloa lihasta lisää meikäläisen kroppaan. Eli ei se tarvi mitään sen monimutkaisempaa tai ihmeellisempää olla. Ihan näinkin suoraviivaisilla ja erittäin tehokkailla liikkeellä, niin kyllä sitä lihasta tarttuu todella hyvin. Ja se kun lihas tarttuu, niin näissä liikkeissä myös sitä voimaa tulee lisää. Eli me tehtiin myöskin sitten alkutestit ja lopputestit voiman kannalta, ja joka ukko oli parantanut oikein hemmetisti niitä lähtötasojaan. Mukaan lukien meikäläinen. Kyllä, siinä oli asiaa lihasmassan kasvatuksesta ja voiman lisäämisestä. Ja mä tulin nauttimaan tästä Naantalin auringosta pimenevässä illassa, jos sitä voi niin sanoa. Jos se lihasmassan lisääminen, voiman lisääminen, jos se puhuttelee sua, se on jotain, mitä sä haluaisit myöskin. Ja sä mietit, että mistä sitä apua nyt oikein löytyisi. No yksi vaihtis on me, ruokatauko. Tää on osa meidän työtä, eli meillä on tälläkin hetkellä useampi henkilö meidän voimankasvatusryhmässä. Sitten meillä on lihasmassaa myöskin siinä samalla. Eli meiltä sitä apua saa siihen.
Me katsotaan se ruokavaliokohdille ja sitten me katsotaan, että se harjoitusohjelma on semmoinen, että se todellakin lisää sitä lihasmassaa. Se lisää kuntoa, se lisää voimaa. Eli sä saat monta kärpästä yhden iskun meidän kautta. Ja tuu reenaa meidän kanssa. Se on se kaikista tehokkaan väylä. Silloin me pystytään aina suoraan auttamaan sua. Ja sitten me pystytään katsomaan kaikki tekniikat. Ja sitten kaikki nämä ruokavalioon liittyvät jutut, niin ne on helppo hoitaa sitten aina kasvokkain. Eli mä jätän siihen videon alapuolelle meidän yhteystiedot. Klikkaa sitä. Pukka maili tulemaan meille ja kysy lisää. Niin mä uskon, että meistä olisi varmasti niin kuin hyötyä sulle silloin, kun sä haluat sitä muskelia kehoon. Alright. Mä lähden kanssa kotiin tästä pikkuhiljaa. Pistää tohon hyvä kuva, pistää salin pikkuhiljaa kiinni. Ja ruokatauko palaa taas seuraavalla videolla asiaan. Nähdään.